No niin, eli nyt mun vieressä istuu Matti Rönkä. Matti Rönkä on toimittaja ja Yle TV Ykkösen uutisankkuri sekä kirjailija. Miten päivä on alkanut? Tämä päivä on alkanut, että mä vähän heräsin liian aikaisin, mua palelsi. Ja siis aikaisin tarkoittaa mun kohdaltani, että en vähän ennen 9. Kun mä teen myöhään töitä ja mä valvon iltoja, niin mä mielelläni nukun aamulla sinne 9-10 välille. Mutta nyt mä heräsin vähän liian aikaisin ja mä asun vanhassa talossa, niin mulla oli vähän kylmä. Mulla olisi sulle 3 kysymystä ja ensimmäinen kysymys olisi, että minkälaista työsi on? Minkälaista mun työni on? No joka päivä on erilainen. Se on yksi semmoinen asia, josta mä tietysti siinä tykkään. Ja sitten mä ajattelen niin, ihan vakavasti mä ajattelen niin, että mä teen oikeasti tarpeellista työtä. Samalla tavalla kuin lääkäri tai palomies tai maanviljelijä. Sillä tavalla, että mun ei tarvii myydä eikä markkinoida mitään tarpeetonta, eikä mun tarvitse valmistaa mitään semmoista kapistusta, joka oikeasti ei ole niin kuin välttämätön ja tarpeellinen. Että se, sillä tavalla se, tää on nyt se vakavampi osio. Sitten se, muuten se työ on, musta se on tosi hauskaa. Mitkä ovat haastavia kautta vaikeita asioita työssäsi? Tää on tää muotisana, tää haastavia, siis vaikeita. Mitkä on vaikeita tai hankalia asioita? No kyllähän se on tietysti se, että pitäisi ymmärtää kaikkea, siis kaikesta vähän, sen verran, että osaisi epäillä. Ja tämä on muuttunut vaan entistä vaikeammaksi sillä lailla, että tämmöinen niin kuin julkisuuden hallinta, median hallinta, propagandan teko, indoktrinaatio, piilovaikuttaminen, kaikki tämmöiset on niin kuin paljon taitavampaa kuin aiemmin. Eli viholliset on niin kuin paljon taitavampia kuin aiemmin. Eli kertopa mistä tahansa asiasta, niin täytyy ikään kuin jotenkin pystyä epäilemään, että onkohan tämä niin. Ja se tietysti tekee myös, se on niin kuin vaarallista myös ihmisen psyykelle, että ikään kuin mä sanon niin kuin sulle, että no onkohan toi nyt noi vai ei. Mutta tämä on ehkä se. Se ikään kuin, jotta siinä olisi edes niin kuin kohtalaisen hyvä, niin pitäisi osata ajatella ja tietää paljon. Ja sähän oot tehnyt noin 35 vuotta toimittajauraa, niin vähän haastavampi kysymys. Kuka on ollut kiinnostavin henkilö, ketä sä oot haastattellut näin 35 vuoden aikana? Totapa täytyy niin kuin miettiä, että tietysti niin kuin muuten kuin ammatillisesti on saanut tavata tosi monenlaisia ihmisiä, mutta okei, kyllä vaikein haastattelutilanne on kuitenkin minusta ollut Linnanjuhlien presidenttihaastattelut tai presidenttiparin haastattelut, joka toisaalta on niin kuin maailman helpoin asia, että se on sentin tarkasti sä seisot tietyssä paikassa ja kysymyksiäkin on puhuttu etukäteen ja se on niin kuin vaan juhlava ja muodollinen tilanne. Eihän siinä niin kuin ikään kuin mitään hankalasti selkoon saatavaa asiaa tentata. Mutta kuitenkin tietoisuus siitä, että siellä on 2 miljoonaa ihmistä katsomassa ja siinä on presidentti ja presidentin puoliso edessä, niin kyllähän se vähän jänskättää. Kiitos haastattelusta. Kiitos.